Tervetuloa vantaalaisten yrittäjien omaan keskustelu- ja verkostoitumispaikkaan Business Vantaa Hubiin. Täällä tapaat muiden yrittäjien lisäksi erilaisia neuvonta- ja kehittämispalveluita tarjoavia toimijoita, kuten Vantaan kaupungin sekä oppilaitosten ja yrittäjäjärjestöjen asiantuntijoita. Business Vantaa Hub on ilmainen ja sen tarjoaa Vantaan kaupungin elinkeinopalvelut. Hubin palveluita ovat keskusteluryhmät ja Vantaan yritystapahtumien kalenteri. Keskusteluryhmiä on kahdenlaisia. Vantaan elinkeinopalveluiden moderoimat ryhmät keskittyvät tiettyihin teemoihin. Ryhmissä on mukana myös erilaisten yrityspalveluiden asiantuntijoita, joten Hubissa pääsee kysymään neuvoa matalalla kynnyksellä. Tässä voit liittyä ryhmän jäseneksi ja päättää itse, haluatko sähköpostiisi ilmoituksen uusista viesteistä ryhmässä. Muut keskustelut -osioon jokainen Hubin käyttäjä voi itse perustaa keskusteluryhmän haluamastaan aiheesta. Ajatusten tuulettaminen tekee hyvää ja parhaat vinkit saa usein toiselta yrittäjältä. Ryhmän perustamisesta kerromme keskusteluryhmän perustaminen -ohjevideossa. Hubin tapahtumakalenterista löydät kaikki Vantaan yritystapahtumat sekä koulutuksia ja infoja yritystoiminnan ajankohtaisista asioista. Ota seurantaa! Lopuksi etusivun nuolta klikkaamalla löydät tärkeää Hubi-tietoa. Käyttöohjeet, toimintaperiaatteet ja käyttöehdot, tietoa henkilötietojen käsittelystä sekä palvelun saavutettavuusselosteen. Nähdään Business Vantaa Hubissa.